Oikein ihanaa huomenta teille kaikille, ja se olisi taas mysteerikalenterin aika. Tänään avataan luukku numero 4, eli hyvää joulukuun 4. päivää. Ja aina sama homma, että kun mulla on tätä punaista huulihunaa, niin se tarttuu hampaisiin. Tänään mä oon yhdistellyt useita hyvin samankaltaisia, lyhyempiä tarinoita. Ja ensimmäisen näistä on lähettänyt itse Pikku Myy. Hei Pinja-Mari, ihan ensin haluan kiittää huippuhyvästä kanavastasi, sitten tarinaani. Asun pienellä paikkakunnalla, jonka nimeä en tuo tässä julki. Elettiin ehkä vuotta 2008 tai 2009. Olin asunut tällä paikkakunnalla siis noin vuoden tai pari, omillani tosin vasta vähän vajaa vuoden. Muutin omaan asuntoon samalla paikkakunnalla asuvani äitini ja äitini miehen luota. Olin tuolloin töissä päiväkodissa, jonne kuljin bussilla. Eräänä työpäivänä palasin töistä bussilla keskustaan niin kuin niin monena päivänä aina ennenkin. Asun keskustan tuntumassa. Reittini kotiin kulki puiston ohi. Kulkusuunnasta riippuen olisi voinut kävellä siis joko puiston läpi tai mennä puiston ohi jalkakäytävää pitkin. Vakioreittini oli siis kävellä jalkakäytävää puiston vierestä. Kello oli melkein 3:30 iltapäivällä. Puiston kohdalle päästyäni huomasin sivusilmällä, että puiston reunalla seisoi nuori tai nuorehko mies. Tajusin heti, että ei ole normaalia, että hän siinä seisoskelee. Kaivoin puhelimen taskustani ja kovensin askeliani. Olin siis soittavinani johonkin. Samalla huomasin, että tämä mies lähti perääni. Sydämeni pomppaili ja käteni tärisivät. Mies kovensi askelia sitä mukaan, kun itse tein niin. Onneksi näin kotiporttini silmieni edessä. Mies vaihtoi kadun toiselle puolelle. Hän kyllä tiesi, että minä tiesin hänen seuraavan. Pääsin kotiportilleni ja silloin huomasin, että naapurini oli pihalla korjaamassa pyöräänsä. Voin rehellisesti sanoa, että vain naapurini pihalla olo pelasti minut, sillä liikkeellä ei ollut ketään. Ei yhden yhtä koiran ulkoiluttajaa, lenkkeilijää, kaupasta tai töistä palaajaa. Yleensä täällä liikkuu ihmisiä aina, mutta juuri sinä päivänä kirosin, ettei ketään missään. Ja sitten tuo ihana, pelastava enkeli naapurini muodossa kotipihallani. Kuulin, miten minua seurannut mies potkaisi pihaporttiani ja kirosi. Kun käännyin ympäri, häntä ei näkynyt enää missään. Tärisin ihan hulluna ja jalat meinasivat pettää altani. Itkien selitin naapurilleni, mitä oli tapahtunut, ja samalla näinkin, kun tuo minua seurannut creepy-tyyppi juoksi parkkipaikkaamme poikki karkuun. Naapurini ei oikein sanonut mitään, ei tainnut saada selvää puheestani, kun olin niin shokissa. Minun teki mieli heittäytyä naapurini kaulaan parkumaan, kun olin niin helpottunut, että hän oli siinä. Kiipesin raput asuntooni ja valahdin eteisen lattialle itkemään järkytyksestä ja helpotuksesta. Tuon päivän jälkeen olen pelännyt liikkua yksin. Vaikka tämä on tapahtunut keskellä kirkasta päivää, niin tapaus on aiheuttanut minulle pelkoa liikkua iltaisin ja öisin. Tuohon puistoon en kyllä enää suostu päivälläkään menemään, ellei minulla ole seurana joku. Naisena olen jotenkin enemmän tietoinen ympäristöstäni nykyään ja entistäkin varovaisempi. Mutta on hullua, että sukupuoleni takia joudun kokemaan pelkoa ja ahdistuneisuutta, varautumaan ja olemaan varuillani. Sarah Everardin tapaus palautti oman kokemuksen mieleeni, ja olen ollut aikeissa kirjoittaa sinulle tästä aikaisemminkin, mutta unohtanut asian. Ehkä olen halunnut työntää ahdistavan kokemukseni taka-alalle, mutta tässä tarinani nyt on. Oli helpottavaa kirjoittaa tästä. Kiitos Pinja-Maria, ihanaa joulua. Kiitos tästä tarinasta, siis samaistuun valitettavasti. Seuraavan tarinan on lähettänyt Nea. Hei, tämä tarina on ihan tosi ja se tapahtui noin 10 vuotta sitten, kun olin 10-11-vuotias. Pienenä pohjustuksena haluan kertoa, että lapsuuden kotini on metsän ja peltojen ympäröimänä ja kun käveli metsän ja pellon rajalla, pääsi hevostalleille. Olin siskoni ja kahden serkkuni kanssa leikkimässä meidän metsikössä ja olimme unohtaneet pyörät aiemmin metsän rajalle, josta pääsee hevostalleille. Ajattelimme hakea ne samalla. Kun pääsimme metsän ja pellon loppuun, niin otimme pyörämme
ja aloimme taluttamaan niitä. Minulle tuli kumminkin vaisto katsoa metsään päin, ja kun käännyin, metsässä seisoi huppupäinen mies. Katsoimme toisiamme ehkä 10 sekuntia, kun tämä hahmo hymyili ja lähti juoksemaan pois. Juoksin serkkujeni ja siskojeni luo ja huusin, että katsokaa, tuolla on joku mies. Todella pitkä ja laiha, mustiin pukeutunut hahmo juoksi naapuriimme ja katosi. Mietimme, kukakohan se mahtoi olla, ja se jäi mysteeriksi. 2 vuotta tästä eteenpäin, kun olin metsästämässä pokemoneja pikkuveljeni kanssa, kun olin noin 13 ja hän 10, olimme samalla reitillä. Ja kun pääsimme taas tämän pellon ja metsän laitamalle, pikkuveljeni juoksi luokseni ja sanoi, että tuolla metsässä on joku huppupäinen mies, joka vilkutti hänelle. Nykyään olen 20-vuotias ja serkkuni ja siskoni 19- ja 18-vuotiaita, enkä tiedä yhtään, kuka tuo mies oli, ja puhumme siitä edelleen paljon. Nykyään mietin, että oliko se joku lasten tirkistelijä. PS, katson aina sun videoita kun neulon, ja se on paras tapa rentoutua. Kiitos. Siis mä halusin laittaa nämä yhteen, koska ihan jokainen nainen, jonka mä tunnen, niin on melkeinpä samanlainen kokemus, ja se on tosi ahdistavaa. Ja jos joku sanoo, että no eikö saa edes kattoa, niin siis siitä tulee ihan sika ahdistava olo. Niin kuin sä oot ihan silleen, että mitä tapahtuu, ja sitten nousee sellainen niin kuin puolustusmekanismi päälle, että pitääkö mun juosta, pitääkö mun hyökkää, pitääkö mun piiloutua, vai jäädyks mä tähän nyt. Ja se tunne seuraa sua niin kuin pitkään sen jälkeen, että se ei ole vaan semmoinen ohimenevä hetki, vaan niin kuin näissä molemmissa tarinoissa nämä henkilöt on miettinyt tätä pitkään. Ja just, että mitä maailmalla tapahtuu, niin se tunne nousee aina uudestaan, kun tulee joku tapaus, niin kuin just toi Sarah Everard. Että aina sä mietit sitä, että olisiko tämä voinut käydä mulle. Ja se on oikeasti tosi kurjaa. Et kiitos näistä tarinoista. Ihan hirveätä, että joutuu näin pelkäämään, mutta on tosi tärkeää ja hienoa, että uskalletaan puhua ja kertoa kokemuksista. Ja varmasti monet, jotka on kokenut samaa, voi tätä kautta myös saada jonkinnäköistä sellaista vertaistukea, että hei, mä en ole ainoa, jolle tämä on käynyt. Se ei ole mussa se vika. Jos inspiroiduit näistä tarinoista, niin niitä voi edelleenkin siis lähettää osoitteeseen rikosmysteerit@gmail.com. Ja jotkut tarinat tosiaan, kun niitä nyt alkaa taas tulemaan, kun tämä kalenteri pyörii, niin jotkut tarinat, jos eivät ehdi tähän kalenteriin, niin ne luetaan sitten myöhemmin joissain toisissa tapauksissa. Että varautukaa siihen, että älkää suuttuko, jos en saa kaikkia tarinoita mahtumaan. Mä yritän saada tällaisia lyhyitä tarinoita aina samaan ja yhdistellä niitä samankaltaisia. Mutta tässä oli nyt luukku numero 4 ja me näemme huomenna luukku numero 5 parissa. Nyt se on mun puolesta. Moikka!